No niin, morjesta taas. Nyt on pitkästä aikaa perämiehenä tuossa kenttäsahassa isän kanssa. Muutamat puut tuossa sahatta, niin ajattelin, että sama se on laittaa kamera päälle tuohon. Sen verran pikku homma tuossa, että ei mene koko päivä, niin jaksa kamerankin kanssa puljet. Tosiaan tuommoinen karan sahaaja. Traktorilla pyöritettävä. Nyt on tuo pienempi Fortune 6700 tuossa, kun 820 oli kannentiivi sitten vaihto, niin se on vielä vähän työ alla. Jaksa se tuo pienempikin jälki ahettu, niin ihan hyvin pyöritellen. Pikkusen kun painetta nosti. Ei ole kun 6 pölliä nyt, ne on lyhyt homma. Että enimmät lumeet pois. Tule pöydälle. Näissä ihan hyvän kokoista tukki. Tere. Auto tullut ja vähän lankku. Pitää tänne kara liikuteltava kenttäsaha ja huokattu jonkun verran muun muassa tuon yläteräjä. Nyt on tuo kameran puolinen sivutuki tuossa, saa isoja pintoja kun on, niin sinne jemma ei tarvitse tuosta niinku pöydän viedestä. Meillä on yksi paikka täällä takana, mihin sopii jemmaa nää puuta, isosta puusta. Täyttynyt äkki, niin se on tuo tehty tuonne lisäksi. Ja tähän pystyy ajamaan niin kuin yksin näin sahurin alla, mutta se on loppempi aina tälleen kahdesta perämehen kanssa tehdä. Pyöräytettiin ja tästä toinen. Pinnat pois. Hyvä saattaa voi. Onko jaks? Siinä ero on vielä tuossa 4-silinterisessä ja 6-silinterisessä. Ei se 6-silinterinen ahettu paljon tätä huomata. Nyt on pitänyt loppujämään tuonne reunaan, ei tarvinnut tiellä eestä kanssa pyyhitä. Molemmat tiet jäntyy tässä sahassa pikkuun pystyyn ja renkkat nostaa runkoon.
moottorista ja räjäytin tien päälle. Siellä tietysti sitten taas vastaavasti paikalueella päästään jaloilla suorat runkoja. Ja taas kahtaa. Kiitoteltava. Hän jäi sitä ennen kuin meitä on. Tää ei oo vähän käynyt. Tässäkin hommassa on sopista. Omissa ajatuksissa saa olla kyllä 8-4 tekijän. Paikalliskanavat tuli radiosta tutuksi. Tässähän nuo raavat, niin ne on tavallaan reuna aina. Noilla vakiolauva ja lankun leikkauksille tai paksuksille. Kastot on vähän suunnittu. Tässä tuumalla tästä vai? Tuumalla voi tähän tuumalla. Vähällä vastaan, että teillä on aika sutjakkaan.
kyllä tämmönen lauttakin on tavallaan niinku sen mitä kerkin toistaa. Kyölläkin pärjää, jos on tuota, ei oo pitkä, mutta liian. Kuitenkin kärri kun mättä, niin sinä on nostanut. Ja sitten hän on sille, että pyöräporma ja trukkitykit tuohon ja trukkitykit täyttä ja vie sitten kynon paikalle erikseen, missä sitten niinku laitetaan pirkasta niihin muuta. Tuossa on mahdollisimman tehokas. Mutta joskus vastaan tännekin yksi ollut, kun kukas on painanut täysin. Ja on ollut aina kun askelta on, että pysyy tahin. Uskomalla on nippu tuohon ja sitten se kanttoja ja pinnoja. Kattia takaa. Ja se nyt on ottanut tästä kemari päivän. Yhdessä paikassa hattiin. Tuntuu, että se puukasa epäilössä paljon pienempiä. Sitten kun se viimeinen pölli, kun sattui pyörähtämään, niin tuli aina makia fiilis. Se ei ollut aina mukavaa ääni, kun tuli joku rautamalla tai vastaan. Napsoi kerran. Silloin tuli aina tauko. Siinä on tässä kerätyslaitoksessa virkeli tuossa tuota kiinteli, niin saa aina vähän sopi terottaa terveenä mukana. Kun se rauttaan tempasi, niin kyllä täällä se piikit hävisi täysillä ennen kunnollista. Suomen ettei ottanut irti ja veli jonnekin terähuolta. Ihan tuossa näitä hyviä. Ihan puut pahimpia aina on naala jossa rautalanki. Matti Hyöres Suomessa. Joo, semmonen pikku homma. Mukava pitkästä aikaa vähän muistutto itsensä. Keli oli mitä parhaan. Pari pakkasta ja pieni lumisade. Oikein mukava. Tämmönen tällä kertaa. Kahdellaan taas ensi kerralla. Moro.